Minua on aina kiinnostunut kansainvälisyyttä ja mitä tarkoittaa olla aikuiskouluttaja maailmassa. EPALE on alusta lähtien ollut sellainen paikka, jossa on ollut mahdollisuus nähdä ja kokea ja ymmärtää erilaisten aikuiskouluttajien arjet ja yrittää niistä napata hyvät käytänteet ja hyvät oivallukset oman toimintaan, oman elämääni. Ja se on alun perin ollut syy, minkä takia lähdin EPALEn käyttämään. EPALEn alkutaipaleelta muistan, että kaikki oli uutta. Kaikki toiminnot eivät toimineet ja jotkut asiat toimivat aika hitaasti. Ja se rakentui pikkuhiljaa sellaiseksi yhtälöksi, sellaiseksi paikaksi, jossa oli useampi käyttäjä, enemmän ja laajempi sisältö. Eli jos alussa oli enemmän semmoista avointa hakua, että mitä nyt kaikkia löytyy, niin vuosien varrelta, kun se on täyttynyt ne palvelut ja sisällöt, olen yhä enemmän hakenut temaattisesti sisältöjä. Jos on ollut tekemisissä jonkun asian tai teeman kanssa, onko se sitten kestävä kehitys tai vankilaopetus tai joku muu, niin sieltä olen nyt EPALEsta nykyään löytänyt paljon enemmän sellaista sisältöä, joka auttaa minua sekä hankkeen kehittämisessä että myös ihan arjessa. Muistan, että kun etsin sisältöjä sieltä EPALEsta, niin joskus käytin myös aikaa siihen, että aika vapaamuotoisesti selailin ja katsoin vähän ja törmäsin muutamiin kirjoituksiin, jota oli kirjoittanut opettaja Sloveniasta ja oliko Itävallasta, joka kertoi omista käytännön kokemuksista, miten oli työskennellyt jonkun tietyn kohderyhmän kanssa. Yksi niistä koski maahanmuuttajakoulutusta tai kielikoulutusta uusille tulokkaille maahanmuuttajille, joka oli siinä vaiheessa Suomessa aika uusi asia, koska vapaalle sivistystyölle siellä ei ollut tehtävänä. Ja se jäi varsinaisesti mieleen, että se oli niin elävä ja konkreettinen se esimerkki. Ja annettiin tästä aiheesta henkilökuvan, että on kysymys ihmisistä. Se on itsestään selvä, mutta kävi selväksi nimenomaan näiden blogikirjoitusten takia tai kautta.